No niin, mä oon pistänyt liikkeelle MSMC:llä lähtenyt vähän yrittää tosta pientä settiä. Ei lähtenyt siitä tappo double killin osalta heti alkuun noin. Epä! Meikä pistää hullu sniper settiin. En ihan saanut tota jätkä. Nyt lähtee... Lähden yrittää vielä sinne perään ja... Mikä? Kap? Joku. Noniin. Mä lähden tästä koittaa tänne isolle areenalle. Mä menen Heitä seinälosta. Tossa on vihollinen. Saa melkein markkerin melkein ja... Mä lähden vielä yrittää tuolla pitkälle matkalle täällä Submesin kanilla. Joka ei todellakaan mitään järkevää ja se on tosi vaikeeta. Noniin. Hyvä Epe. On hiljaa Santens. Tuo Santens alkaa hävittuilla mulle, mutta ei se haittaa kuitenkaan. Kun mä oon kuitenkin aika hyvät. No niin. Kato. Mäkin on oikeesti ihan hyvä. Takapisti, kato. Ai. Oli ton mikä kämpperi? Tää on tosiaan online-pelailu, että... Ei siinä mitään. Niin. Mä pistän War Machinella quickscopea tonne. Niin mäkin. Sillä oli flag. No niin, ei kuole kahdesta. No niin. Niinku tossa oli... Tommosta tässä näette mun pikku sniperi. Siitä nasahti pikku headshotti ja... Tuolla on jätkä, otetaan se siitä siinä on ohi. jätkä, pistetään. Sivulta tulee, mennään sinne. Hypätään, ammutaan, puukotetaan. Näin niinku... Tää on mun ihan se perussetti tää. Siinä meni jätkä. Niin mäkin pistän sitä. Tota... Tapa se Epetsu. Mä ei sain mulla sen. asetta. Nonni. Tää on War Machine. En ihan saanut tolla semmoista quickscopea aikaiseksi mitä mä yritin, mutta... Meikä tuli nyt tälle campplaceille ja mä en tiedä mitä tää tekee. Puukotti mut Hyvältä se näyttää. No, ihan hyvät statsit kuitenkin. 12 ja 2. Joo, se on kyllä ihan... Tää on niinku ratiokasva, kato tosta nouskopea. Mä pistän tohon kärpäkeet. Sitten mä otan tästä nää dessut. UFO-modessa. Noin, kato, siitä mä saan. UFO-modessa. Noin juuri. Noniin. Hyvä Epetsu. Hei, ota suoja se se lähit. Mä sain kärpäkeet. Ja RCXD tulee sieltä. Hei, mulla on joku tullut. Mä boostaan heti alkuun. Joo, boostaa, pistä boostit tulille, joo. Joo, ei kestänyt kovin kauan, en ikinä ennen ajanut tällä, mutta... Kato. No niin, kuolema tuli. Selkään menin. Sitten mä sain selfin varmaan. Tää on varmaan kans ja menen tappaa sen, niin pistetään se tohon noin. Ja kuolluhan mä olin. Sitten vähän niinku tämmöstä suojatulta pitää pistää. Noin. Niinku coverin fire, jos kukaan ei tiedä. Niin, jos kukaan ei tiedä. Tosta stealth chopperit tulille tungetaan. Noin, siihen niin. Ja sitten mennään vähän... Flänkätään ne viholliset täältä sivustasta ja... Mä spottasin yhden tosta Chingon kanssa, yritti jotain pistää sun varmaan stealth chopperi alas niinku. Mun stealth chopperi kyllä pistää, mä jätkin. Mä kuolin. Voi ei. Mä ammuin, aha. Mä aion pistää kyllä ihan hirveetä Meikä pisti ihan vielä hullu. tässä matsissa, ei, että se osunut. ootelkaa vaan, niin tulee vielä semmonen setti, että... Mulla on jo tää niinku tää quickscope ja noscope tää montage tässä päällä, että... Mä oon nyt tappanut 2 tässä heti alkuun vaan. Aika hyvä striikki niinku silleen. Niin, että... Niinku svarmia tässä haetaan, vaikka se ei oo edes tuolla niinku striikkiin niinku tuolla. Siis täältä mä niinku tuun niitten selustaan. Sitten Epe tulee. Epe, hyvä sä hoidit. Kyllä mä hoidan kaikki. Hei, siinä on! Siinä on nouskope! Hyvä Sante. Hyvä Sante. Vaikka itse sanonkin. Noniin, mä oon tässä sun vierellä. Noniin, nyt mennään. Mä aion pistää Mä sain sen. Mä aion pistää hullu spinningiin tässä. Kato, tosta nouskope. Ei, nyt tuli turpaa. Mä aion pistää ihan hullu spinning-setti. Heitän tohon kerpakeitsi eka. Noin, sitten mä juoksen. Mä aion nyt pistää näillä kunnon settiä myöskin. Että... Sitten mä ammun kaikki, jotka niinku tulee tohon eteen. Niin... Mä oon nyt mä vahdin niitten... Tuolla on jätkä. Noniin. Tuleekohan se täältä? Mä menen niinku täältä. Noniin. Siinä se on. Niinku toi jätkä. Se ei tiedä, että mä seuraan sitä. Se johdattaa mut niitten beissiin ja mä saan arvokasta tietoa niitten paskasta. No niin sit täältä. Toivottavasti tää on off map. Joo. Siinä ois. Mä aion nyt pistää sellaista quickscopea taas tällä tosta lähtee. että näitä ei niinku mitään headshot quickscope iski. Niin. Revenge. One shot vankin. Sitten tosta vähän C4 settiin. Vai oliko se Bowsin peti?
Ne on kyllä vähän sama asia, että molemmat tappaa vihollisia. Nyt mä aion pistää niinku... Mulla on sun selusta niinku. Mä aion pistää quickscopea sen verran, että sun ei tarvii edes turvata mun selusta, niin sä voit mennä johonkin muualle. No, Vaikka siitä kun... joo, mä menen tänne Epe oikealle. kyllä hoitaa tän. Joo, hyvä Epe. Joo. Mä menen tänne kattoo, että löytyisikö täältä ketään. Lähden niinku haastaa noitten beissiin, että... Ohi meni. Kauas tää matsi vielä kestää. Meillä on 200 pisteeseen, mutta mä luulen, että me lopetetaan tossa 100 kohdalla. Joo, se on varmaan ihan hyvä tää eka video. Niin meillä varmaan tulee sitten niinku seuraavaa videoa tulille tossa. Voi olla, että huomenna tai jotain, että pitää nyt vähän kateella tossa. En tiedä vielä oikein. Ja, niin. Tää on niinku meidän eka kommentary, että pitäähän se nyt teidänkin ymmärtää, että... Kyllä me niinku Leinonen voitettiin 1v1. Niinku Niin. epeämään. Meitä oli kyllä 2, mutta toinen oli aina vähän niinku spectator-modeissa katto, että antoi pieniä vinkkejä sitten. Niin, että miten sinne kannattaa niinku lähteä Tosta juokseen sitä quickscope. Leinosta vastaan, kun Leinonen on kuitenkin aika hyvä. Niin, onhan Leksa ja ok. Mä aion pistää tota palloa nyt tästä nouskamalla. Meikä offnaa. Noin. Kohta iskee skoretriikit. Tästä näin. Noin, siihen jäi. Gearpacket iskee. Hellstorm missile. Tohon pistetään. Vois pistää Akvaario. ton helvetin myrsky-ohjuksen. Pistä se tulille, hoida epenä. Mä hoidan tosta noin. Joo. Toi on ihan hyvä tyyli aina, että se Kyllä se niinku on. Vittu mä kuolin. EMP-systeemi iskee. Joo. Se pistetään tulille. EMPt aina tykkää iske. Niin, ne pistää aina semmoset jettiin ne EMPt. Niin. Siis niin. Tonne ihan hullu. Tosta ihan Miksi ne hullu. on kaikilla flakjacket? Tosta ihan hullu se. Siis mä ymmärrän, eihän sillä niinku tee mitään. No onhan siitä nyt tietysti joitain hyötyjä, mutta on se aika noopi. Noopi perkki kyllä. Nyt mä sain jonkun Varmakine. Mulla on ihan sama. Sotakone toisin niin kuin suomeksi. Se on todella hyvä ase. Sillä voi offnata. Niinku tosta noin. Siitä noin. Niinku 2 tappoa tällä sotakoneella on pistetty, että saa nähdä, että tuleeko se muovi tässä, vaikka sitä nyt ei voi saadakaan, mutta meillä on tässä modit päällä, niin se on mahdollista. Miten mä Jätkä ei kuole, mutta ihanpa se on hänen ongelmansa, että ei tahdo kuolla. No niin, siinä on. Nyt kannattaa sitten vähän aikaa seurailla ylempää ruutua, että... Joo, nyt jos lähtee haluaa- Epen hullu setti. Hullu, ihan crazy niinku. Sniper-setti. Epe aina Tosta pistää eka. kunnon settiin. Veto. Tosta noin. Mulle Tosta kohta noin. iskee toi viimeinen. Toi streakin niinku toi viimeinen. 3. jutska, mä en tiedä mikä se on. Ja nyt mä kuolin. Kuolitko? Mä en oo vielä kuollut, kun mä pistän niin settiä tällä... Loppuks tää? Tai siis asehan on ballista. Ja Mä en tiedä mikä niinku tää ase on, mutta tää on ihan hyvä. Siitä tiputetaan Mulla jätkä on ja niinku sieltä tossa tulee. Silloin Riot sieltä. Hämätään sitä. Epe hoida se. Yritän. Riot sieltä jätkä tuli tänne. Ei mennyt kuin vaan pelkästään 4. Mä kuolin mun omaan Bowsin petiin. Hän kyllä oli ovela. Propsit pitää kyllä tosta antaa, että niinku osaa pelata tätä peliä tommonenkin jätkä. Vaikka tässä on aika amatöörejä nämä nettipelaajat, mutta... No on nää on jotenkin nyt vähän huonoja, tai no ollaanhan mekin kyllä aika hyviä niinku. Voisin tosta oikeastaan Mutta ottaa kyllä mä tommosen. ihan niinku quickscopea voin pistää ihan niinku Niinku tosta tää on vaan. todella hyödyllinen tää kilpi, että se voi niinku dropata tohon maahan, ei noin kylläkään. Mut nyt mä aion niinku pistää quickscopea Tuolla on. joka lähtöön. Pelastin sut. Tuolla olisi ollut varmaan yksi jätkä, mut en mä sitä nyt ota, kun Sinne se varmaan C4. lähtee mun perään. Noni siinä on, mä puukotin ohi. Pistolit laulamaan, noni siihen jäi. Tosiaan Mutta- minä ja Epe ollaan ihan pro-pelaajia, että... Kun nyt saadaan joku hyvä tähän niinku final killi, niin tätä Joo, matsia sitten vois lopetella. Meikällä on nyt hyvä, että tossa oli ihan mukava tappaminen. Siinä oli, että nyt Joo.
nyt loppu ja nähdään niin seuraavassa videossa vielä. Ensi videossa nähdään ja meikä oli tosiaan Sandets ja Muistakaa pistää kommenttia ja liketkää, laittakaa favoriteihin ja tilatkaa kanavaa sen semmoista. niin. Siinä on nätti final killi tosiaan. Epeltä. Meikä oli toisiksi paras näistä. Nää nyt ei oikein, oli huono päivä noilla pelaajilla, että se on moro. Moro.